Tässä kurssissa kirkastamme yrityksen vision. Lion Stepsin tutkimusten mukaan on olemassa 3 johtamiskulttuuria, joissa samojen ihmisten tulos vaihtelee jopa 300%. Sarvikuun organisaatiossa tehdään tappiota, kameleonttiorganisaatiossa tehdään nollatulosta ja leijonaorganisaatiossa tehdään reilusti voittoa. Tämän kurssin tavoitteena on motivoida ja ohjeistaa kirkastamaan visio henkilökunnan ja sidosresurssien näkyville. Kirkas visio auttaa jokaista organisaatiota saavuttamaan tavoitteensa ja parantamaan kannattavuutta. Kurssissa on 3 vaihetta. Vaiheessa 1 on opit ja esimerkit, vaiheessa 2 tehdään testit ja vaiheessa 3 täytämme työkirjan ja sovimme toimenpiteistä. Visio tiivistää yhteisen tavoitteen. Visio pitää kirkastaa niin, että kaikki tietävät, mihin ollaan menossa. Vasta sitten osaa jokainen henkilö valita oikeita tietoja ja käyttää aikansa oikein. Monista mahdollisista tekemisistä osataan siis valita oikeat tekemiset, jotka toteuttavat vision. Visio ei saa rajoittaa uusien asioiden keksimistä ja käsittelemistä. Puhekuplassa sanotaankin, on monia tapoja käyttää työpäivä. Kirkas visio ohjaa oikeaan toimintaan. Seuraavassa on tositapaus. Myyntipäällikkö lähti isosta yrityksestä omaan yritykseen yrittäjäksi. Ensimmäinen toimitila oli 4 metrin pieni toimisto eräässä teknologiakeskuksessa. Visio oli koko ajan, haluamme olla johtava kassajärjestelmätoimittaja valituilla toimialoilla. Yritys kasvoi Suomessa valittujen asiakkaiden osalta alansa suurimmaksi. Puhekuplassa sanotaankin, visioni toteutui. Seuraavassa on 3 asennetta visioon. Sarvikuono sanoo, menemme kuten ennenkin, niin pärjätään. Kameleonttifirmassa mennään eri suuntiin, asiakkaiden viitoittamalla tiellä. Leijonafirmassa on kirkas visio siitä, minkälaista yritystä olemme rakentamassa. Jokainen tekee oikeita töitä. Seuraavassa on 4 ruutua. Ensimmäisessä ruudussa visiotamme ei ole kirjattu minnekään, menemme eteenpäin kuten ennenkin. Toisessa ruudussa menemme eteenpäin, minne isoimmat asiakkaamme vievät meitä. Kolmannessa ruudussa meillä on kirkas ja kirjattu visio, emmekä poikkea polulta, vaikka näemme houkuttelevia sivupolkuja. Neljännessä ruudussa olemme kirjanneet visiomme, tavoittelemme maailman ykköspaikkaa omassa pienessä segmentissämme. Seuraavassa on liikennevalotesti, jossa on 5 väitettä. Ensimmäinen väite, yrityksemme visio on henkilökunnan ja asiakkaiden nähtävillä toimitiloissamme ja internetissä. Väite 2. Olemme määritelleet haluamamme aseman markkinoilla, siis markkinaosuuden valitulla alueella. Väite 3. Olemme määritelleet yrityksemme liikevaihdon ja kasvutavoitteen. Väite 4. Henkilökunta osallistuu vision päivittämiseen. Väite 5. Jokainen sidosresurssimme tietää, miten hän toteuttaa. Lisätietoja on esimerkiksi kirjassa toimitusjohtajan tehtävät. Käytä hyväksi hakukoneita ja kirjastojen tietokantoja.